Morjesta, morjesta. Fifillä lähetti mulle testiin heidän K688XLR USB dynaamisen mikrofonin. Videon puhe on kokonaisuudessa äänitetty kyseisellä mikrofonilla, niin voitte sitten itse päätellä äänenlaadusta, miltä tämä mikki nyt sitten kuulostaa. Ensin vaikutelma mikistä on laadukas. Mikin runko on metallia ja shockmountti muovia. Mikrofoni on valmiiksi asennettu shockmounttiin, jota tätä ei tarvitse itse alkaa räpeltää paikoille. Vasemmassa alareunassa lukee, mitä myyntipakkaus pitää sisällään. Aikaisempiin testattaviin tuotteisiin ainakin plussaa tulee vähän pidemmästä johdosta. Suurimmassa osassa on ollut vain 2 metriä pitkä johto, joka on tänä päivänä mielestäni aivan liian lyhyt, etenkin jos haluaa siististi asetella johdot setuppiin. Johto on siis saanut lisäpituutta 0,5 metriä, eli mukana tulee 2,5 metrin pituinen johto. Vieläkin tätä saisi pidentää mielestäni vähintään 0,5 metrillä. Mikki on mielestäni erittäin kohtuullisen hintainen, sen voi nimittäin itselleen tilata Suomessa 78 euron hintaan. Mikrofonin volumen säätö sekä monitoroinnin säätö löytyy mikistä takaa. Näitä on kyllä hankala operoida, jos tulee akuutti tarve säätää mikkiä kesken pelin. Toki, jos näitä tulisi enemmän säädettyä, niin varmasti tähänkin tottuu, kun alkaa muistamaan kumpi rulla on kumpi ja minne suuntaan rullia piti kääntää. Mutetuspainike on mallia hipaisu ja se löytyy mikrofonin toiselta sivulta. Tätä on nopea ja helppo käyttää. Itselle tuo nopea mutetus on tärkeä ominaisuus etenkin striimatessa, välillä kun tuppaa joku perheestä tulla huutelemaan jotakin selän taakse. Myyntipakkauksen mukana tuleva kolmijalka on mukavan jämäkkä ja pysyy hyvin paikoillaan pohjissa olevien kumien vuoksi. Itse kuitenkin käytin koko testijakson aikana omaa mikrofonitelinettä. Mikrofonissa on taustamelun vaimennus, joka toimii tähän asti testattavista mikrofoneista parhaiten. Jäinkin miettimään, josko jättäisin tämän mikrofonin itselleni pysyvästi käyttöön. Tosin RGB-valojen puuttuminen tästä mallista sattuu sydämeen. Isot plussat Fifine saa jälleen siitä, että pakkauksen mukana tulee adapteri erikokoiselle mikkitelineelle. Kyseessä on USB kautta XLR-mikrofoni. Itse yhdistin mikin koneeseen tuolla USB:llä, mutta jos löytyisi erillistä mikrofonivahvistinta, niin toki se olisi järkevää kytkeä siihen, jolloin saadaan vähän monipuolisemmin säätömahdollisuuksia käyttöön sekä selkeämpi ääni. Testasin tuota äänen monitorointia tämän videon äänitystä tehdessäni ja se oli erittäin hyvä. Suljetulla kuulokkeella pelatessa voi olla joskus hankalaa säädellä omaa puheäänen voimakkuutta, jolloin tämän äänen monitoroinnin voi tulla myös pelatessa tarpeeseen. Loppuyhteenvetona mainittakoon, jos kaipaat hintalaatuisuudeltaan erinomaista mikrofonia podcast, peli tai striimikäyttöön, on tässä erittäin potentiaalinen vaihtoehto siihen. Kiitos.